Terve taas kaiken karvaiset ystävät, täällä on Kappa TV Peetu ja... Vuota. Joo, ja avataan vähän lisää näitä kapsuloita, mä myin ne mun edelliset. Avataan tosta taas ihan perus 10 näitä. Minäkin nostan yhden. Ei helraises holon viereen. Arvo minkä mä saan. Katsotaan. Open kapsule. Avataan vikaasta päästä. Niin nyt tulee tämmönen tupla-availu. Arvo minkä mä sain. Ei hitsi, tos meni paljon Arvo minkä holoa. mä sain. Mä sain Sticker Cloud9 holo. Loola. Mä oon saanut jokaisessa holon. Sticker ei ollut vaan ekologinen, se ei ollut kyllä holo. Mut sitten helleraises holo ja sit vielä Cloud9 holo. Oh jee. Nyt on hyvä päivä. Tää ei tee tätä mulle koko ajan heittänyt holojen viereen. Arvo paljon toi on. 4,8 senttiä. Mä myyn sen 4 vaikka 6. Mä saan 40 senttiä tosta. Eli 2 kapsulea. Jep. Oh nice. Jes, mä saan myytyä 5 senttiä. Siis vähän tää on helppoa rahaa hankkimista. Kun jaksaa tehdä tätä. No niin. Norminippiä tää antaa. Meikäkin availee noin. Avataan tosta open kapsule. Sitten kun joskus jaksais myyä nää kaikki tarrat. Mulle tulee... Normifnati. Ei, Sticker Virtus Pro Holo meni viereen ja mä sain Niin. Cloud9. Mä sain Cloud9. Sitten avataan toinen. Come on, edes yksi holo pitää saada. Mä sain... Ei vittu! Tuossa oli Team Dignitas holo ja sit sen jälkeen tuli Ninjasin pyömässä ja mä sain LDLC Cologne 2000. Tää ei voi tehdä, ei Dignitas ja Nipi holojen väliin. Joo, mullakin oli just sillä niinku, mut ei Kyllä ollut nyt ei! yksi holo pitäis saada. Tuo 0,08 pitää. Ja siihen! Ara mitä? Ei tää voi tehdä. Mä saan tuosta LDL Starrasta vaan 5 senttiä. Se on niin halpa. Sitten Cloud9, paljon sit saa. Sit saa niinku... Sit Tää saa ei- 7. Joo, tää oli tämmöstä roska-availua. Minä avaan vielä yhden. Avaa vielä yksi. Me kuunnellaan. Ei, hei. Mennään sekkaan. Avaa nyt. Oota, mä ostan nyt sen noin. Authorize. Noin. One new item. Open kapsule. Mitä tulee? Joku huono, toivottavasti. Joo. Sticker Team LDLC. Joo, ja tää meni oli- Sticker Team Dignitas. No niin, tää oli tämmönen availu taas. Nähdään sitten seuraavassa videossa. Se oli Kappa TV. Hei hei! Hei hei.